Hyvää sunnuntaita. Siellähän on makkarakastikke tulilla ja eväät on tulilla. Sunnuntai-eväät ja näin pois päin. Jokuhan siellä ihmetteli, tai taas parikki henkilö ihmetteli, kun se näkyy se sähkötupakka sillä videolla, että minähän sanoin, niin sinähän olet sanonut, että sinä et koske sähkötupakkoa. No niin, minä olen sanonut, mutta se nyt sattuu olemaan hollilla siinä, niin sähkötupakka näkyy videolla. YouTubehän on just semmonen, että minä monesti sanon, niin takerruttaa, heti takerruttaa, jos minä sanon jotta. Ja vaikka esimerkiksi se, että minä sanon joskus, että minä en halua lapsia, tai en tule tekemään lapsia. Sitten kun minä teen lapsia, niin sitten kun teen lapsia, niin joka toinen kommentti oli, että sinähän sanoit. Sinä sanoit, että sinä et tee. Mutta elämässäkin, kun on se ihmeellinen asia, että elämässä kun on semmoinenkin mahdollista, että asiat tai mielipiteet muuttuu tai elämäntilanteet muuttuu, on se niin ihmeellistä kyllä. Mutta eihän se, kun sinähän sanoit. Sitten noista lapsista puhe olla nyt, niin siellähän on nyt mahdollisesti saattaa olla, että siellä on toinen pullo uunissa. Niin pistettähän nyt sitten, kun ruvetaan näitä lapsia tekemään, niin tehdään sitten kerrallaan putkeen niitä niin paljon, niin ei tarvitse sitten myöhemmin ruveta tekemään. Et nyt jos se kunhan se nyt varmistuu, mutta tikku näytti kyllä, että siellä pitäisi pulla olla, niin varmaan tuolla tammi-helmikuussa tulisi sitten toinen lapsi. Mahdollisesti maailma, jos näin nikkästi. Jokuhan sillä nyt sanoo, no minä nyt sanon tässä, kun minä tässä puukolla hämmentelen, niin joku sanoo, että tullaan varmasti sanomaan, että ei sitä puukolla lämmintä tekisi. Ei pitää kahaa olla, niin ei sitä puukolla. Sekin on jännä asia, että kun minä jos hämmennän sitä puukolla, niin minä hämmennän. Että minä pystyn sitä hämmentämään millä tahansa. Jos minä haluan hämmentää sitä vaikka maita purkilla, niin minä hämmennän sitä. Että ei se niinku, ei kato nussita sitä pilikkoa aina. Mutta ei sinne mitään, huomenna työpäivä tuo siihen uuteen viikkoon. Ja sillähän on tähän ilta asti se tosiaan se ilmaiset toimituskulut 35 euron tilaksi. Siinä joutui jonkun summan laittamaan nyt, että se 35 on semmoinen sopiva, että mihinkä se voi antaa tuonne ilmas, että sitä ei ole järkeä kaikkiin tilaksi antaa, se joku tilalla vaikka joku pitoisen tuotte, missä joka taittaa niin kuin hirveästi ja sitten siihen maksettavilla toimituskulut vielä asiakkaalle, niin siinä jäähän niin sanotusti tappiolle, niin siksi se pitää johonkin summa aina laittaa. Varmaan tuossa jossain vaiheessa jatkossa, niin jotta alennuskoodiakin tulla ja tämmöistä voi panna silloin tällä pistelinjalla, että kaiken näköistä. Ja tosiaan, siellähän on kuharunut nyt. Minä eilen saan kaksi kuhotusta joesta, sinne on kuhaa noussut tuohon ihan minun talon kohdalle. Ja pari kuhoa tuli ja taas sinne säänävä ja haakikin olla kiinni. Ja haaki oli itse asiassa kylykin osuma ja kyleistä jäi kiinni. Ja jikillä joskus tullut niitä kylykin osumia, kun pohjopetkin näpyttelen, niin siellä haakimakko, niin se tarttuu kyleistä. Ja näin nikkästi. Mutta sitten kun on tarpeeksi nyt noita kuhapätkiä, kun se rupeaa tuossa pikkuhiljaa ottamaan, niin sitten tehdään videota. Ja voi ihan käydä läpi sitten niissä sitä kikkausta, että mitenkä se, ketkä suunnittelijat aloittelevat sen, niin vähän sitä tekniikkaa ja tyyliä, millä eri tavalla sitä pystytään. Onhan dropshottia on ja kaiken näköistä erilaista tyyliä, miten voi pikata. Ja näin kesti vähän painopäätä, että voi laittaa välillä painovempoja. Vaikka on matala vesi, niin silti voi käyttää painovempoja pientä. Joskus se toimii sekin, että painopoja vaihtelulla hittampo ja noppempo uittu. Mutta ei tässä tämän kummoisempi. Pientä sunnuntai torinata ja näin mikkästi ja palataan se arvoisa videossa asiaan, mutta lopetellaan nyt näihin kuvia tunnelmiin.